aina siellä vaan syöt, on mennyt, että mie ei jaksa siu. Ja siun pitäisi joskus leikkiä kans miunkaan. Mie lähden vetää, moro. Heippa. Lohtoruoka. Maistuipa se omituiselta. Tykkäätkö sinä omenoista? En. Ollaanko kavereita? Ollaan vaan. Tänne tulee joku keiju. Help! Tiemä kuppi pää! Siinä sait! Hei! Au! Noni, nyt multa alkaa mennä hermo! Anteeksi, kun söin vain omenoita enkä leikkinyt sinun kanssasi. Ei se mitään. On kiva olla taas sinunkaan kavereita. Minäkin maistan niitä omenoita. Mitä niin ihmeellistä niissä on? Mitä näitä vaihtuu?